Tervehdys! Tällä kertaa ei olla retkellä. Me ollaan kissan kanssa editointipöydällä. Elikkä vuoden vaihe on nyt. Ja ajattelin, että katsotaanpa minkälainen vuosi tässä on ollut. Elikkä minkälaisia retkiä on tullut videolle kuvattua. Eli vuosi alkoi sillä, että Ainon kanssa otettiin ja lähdettiin Pilkille. Ja tää oli Aino ensimmäinen pilkkireissu. Ja kaikin puolin onnistunut reissu. Aino sai melkein 30-senttisen ahvenen. Melkein heti kun Pilkin laski veteen. Tyttö oli hyvin tyytyväinen. Ja kalakeittoahan tuosta taittiin tehdä tuosta ahvenesta sitten. No sitten mä kävin pari kertaa siinä Pilkillä, niistä mulla nyt ei ole videomateriaalia tallessa, mutta ne nyt näkyy siellä omina videoina, että käy kurkkaa jos kiinnostaa. Ja toisesta saalista tuli, mitäs siitä tulikaan? Purkkikalaa tuli. Joo, purkkikalaa tuli toisesta saalista ja toisesta saalista tuli patakukko. Molemmat oli oikein hyviä ja onnistuneita. Siinä viimeisellä pilkkireissulla uhoi, että voisi tulla saareen yöksi, mutta jäät meni tosi äkkiä huonoksi. Ne lähti aivan yllättäen sitten liikenteeseen ja en kerennyt sinne saareen enää yöpymään mennä. No sitten oli avovesikausi. Avaus oli vappupäivänä. Otin kajakin ja lähdin melomaan. Meloin tuosta Syväsalmen kautta Ristiselän alakuun ja Pahkalahessa kävin ruuat valmistamassa ja siinä söin hyvin ja sitten meloin takaisin. Mitähän se olisi ollut 15 kilsaa taisi olla se lenkki, mutta ihan mukava vuoden ensimmäinen melonta. Ja tosiaan tuossa lunttasin, niin oli ihan tuota vappupäivä retkeä ennen oli Partasten mäessä kävi. Eli suojelualue, aarniometsäalue, niin kävin siinä kahtelemaan minkälaisia puita siinä on ja minkälaista metsää se on. Sehän on hieno paikka ja ihan tuossa vanhan Nelostien kupeessa. On helppo mennä ja matkalla törmäsin sitten kevään ensimmäiseen kyykäärmeeseenkin siinä, mutta käärme oli kohmeinen ja väisti minua hyvin, ei ollut hankaluuksia sen kanssa. No sitten seuraavana tulikin Muuratjärven läpimelonta, eli lähdin sieltä pohjoispäästä Isolahesta liikkeelle ja 2 yön taktiikalla. Ensimmäisen yön pienessä saaressa, oliko Mustasaari nimeltään. Ja toinen yö sitten Vähäselkäsaaressa ja siitä kotiin. Mukava reissu, kelit helli, oli lämmintä, ei tuullut kovaa. Pientä sateen ripsotusta oli. No siltä reissulta sitten kun pääsin kotiin, niin jostain onnistuin nappaamaan noroviruksen. Eli oksensin siinä sitten muutaman päivän heti melontareissun jälkeen. Ja se oli tosi hyvä, että se iski vasta kotona. Se olisi ollut aika kankea reissu, kun se olisi iskenyt sillä saaressa se norovirus. Sitä olisi joutunut olemaan sitten sillä saaressa oksentelemaan, mutta kotiin kerkesi onneksi. Sittenhän me käytiin vaimon kanssa Päijänteellä. 1 yön reissu tehtiin ja kalastettiin ja syötiin kalaa ja sieniä tehtiin. Pekoniin käärittiin ja herkkusieniä. Mukava reissu. Silloin taisi olla vähän huonot kelit. Se oli se ekana päivänä oli ihan todella tyyntä, mutta sitten toinen päivä niin sehän oli melkoisen tuulista. Ja meillä oli tarkoituksena, että oltaisiin oltu pari yötä, mutta vaimolla ei ollut sadevehkeitä mukana ja se näytti siltä, että sateenuhka on päällä. Niin eipä sitten jääty toiseksi. Mutta mukava reissu, vaikka se 1 yön reissu vaan olikin. No sitten ollaan jo kesän puolella, eli työpäivän päätteeksi otin rinka. Työkaverilta sain kyydin Isolahteen ja lähdin siitä tikkamään ja ohi kävelemään ja Kuusimäkeen. Ja siellä kävin kahtoo sitä Vilujanälän muistomerkkiä, eli se Myllynkivi siltä 1800-luvun alkupuolelta. Ja se on monta vuotta pitänyt käydä kahtomassa ja nyt se on käyty ja onnistuin sen löytämäänkin. Se ei ollut ihan helppo se löytäminen, että mulla oli kartasta vaan kohta, missä sen pitäisi olla. Ja kyllä se siellä taisi ollakin minun kartan lukutaitojen mukaan. Ja siitä käppäili tuonne Hangasjärvellä yötä. Mulla oli todella vähän ruokaa mukana ja onnistuin kuitenkin hauen siltä saamalta Hangasjärvestä ja sen pistin fileeksi ja nuotiolla paistelin. Ja siinä yötä ja sitten kohti Särkijärveä ja maakuntauraa seuraili. Ja hienoja seutujahan sielläkin oli. Sehän nyt ei ollut niin kuin metsäretkeilyä. Siinä mentiin paljon metsäteitä ja hiekkateitä ja polkuja pitkin, mutta ihan hauska kokemus sekin. Mä oon siellä ensimmäisen vaelluksen tehnyt silloin 99 sillä maakuntauralla. Niin oli mukava käydä vähän muistelemaan vanhoja. No sittenpä tulikin jo tieto tuolta
pohjoisesta, että siellä on se noroepidemia ollut hurja kesäaikana. Karhun kierrokselta alkoi ja sitten se oli siellä Kekkosen puistossa. Ja mä sitä punnitsin tarkasti, että mulla oli linja-autoliput ja kaikki ostettu. Ja päädyin sitten siihen, että tänä vuonna Lapin reissu jää väliin. Ja no, sen päätöksen tein ja silloin jo sit seuraavana päivänä, kun olisi Lappiin pitänyt lähteä, niin sieltä tulikin tieto, että se norovirusepidemia on laantunut, eli ei ollut uusia tartuntoja. Eli olisin voinut lähteä, mutta mielestäni tein järkevimmän ratkaisun, mikä siinä siihen tilanteeseen sitten oli sopiva. Ja Lapin sijaan sitten mietin, että mihinkäs lähtisin vaeltelemaan, ja Pyhähäkissä en ole koskaan käynyt, niin ajattelin, että mennään linja-autolla Saarijärvelle ja siitä maakuntauraa seuraten Pyhähäkki. Siitä on reilu 20 kilsaa. Ja viikko olisi ollut aikaa siellä vaeltaa, mutta siellä kävi sitten juomavesikatastrofi, eli toisen yön jälkeen aamulla nousin sängystä tai tuolta teltasta. Kuumia päiviä oli, se oli yölläkin varmaan 25 astetta lämmintä ja tosi huonosti nukuin. Ja siinä jo tein päätöksen ennen levähavaintoa, että käännyn takaisin. Ja no sitten se levähavainto, kun tein, niin se oli vähän niin kuin pakko sitten, että mulla ei ollut tietoa, että mitä siellä Pyhähäkin suunnassa on, missä on vesipisteitä. Semmoisia ojiahan siellä on, mutta ihan mustavetisiä. Ja sitten jos siitä järvestä vielä laskee puroon, niin siinä on sitä sinilevää ihan samalla tavalla. Eli sieltä käännyin toisen yön jälkeen takaisin ja painelin Saarijärvelle ja Saarijärveltä linja-autolla kotiin. Eli 2 yötä tuli vietettyä siellä Saarijärven suunnalla. Sehän ei maisemiltaan mikään mahtava ollut, mutta luontoa se on sekin. Sitten kesälomaa aikana kävin vielä kajakkiretken tekemässä muistomerkille Ilmoniemeen. Ja sehän oli mukava Hauhonselää yli painella kajakilla. Ja keli oli suotuisa, ei ollut kovaa tuulia eikä mitkään hirveät aallot. Kävin sen muistomerkin kahtoon ja sitten tuonne Kaakkosaareen evästämään ja siitä kotiin. Siitäkin taisi tulla joku 15 kilsan lenkki. Ihan mukava päivälenkki. Sitten tein lähivaelluksen tuosta Jyväskylästä. Käppäilin Sallaajärven Aarni-alueen läpi ja kävin siellä Soidenlammella ja Kolmisoppisen ohi menin ja Keljonkankaan läpi. Siellä kuntoradan vieressä nukuin. No, 100 metriä ehkä kuntoradasta, niin oli mun telttapaikka. Ja toinen yö sitten Raudenjärven suunnalla, eli siellä Raudenjärven mäen päällä. Mikäs siinä, mukavahan se oli vähän niin kuin kotia kohti vaeltaa. Ja mukavia paikkoja. Vähän semmoista kuntopolkuahan se oli, mutta voikaa sitä kuntopolullakin vaeltaa. No sitten, jo syksy alkoi tulemaan, polkasin polkupyörällä Salaiselle lammelle Kalalle ja siellä on käynyt 20 vuotta kalassa ja on aina pitänyt usean vuoden väliin ennen kuin on mennyt uudestaan, kun se on niin pieni lampi. Niin siitä kalastaa helposti sen lamme ihan tyhjäksi tai ainakin kaikki isoimmat kalat. Ja nyt näytti siltä, että siellähän oli vene siellä rannassa ja joku siellä siis todennäköisesti käy kalassa ja yhtään isoa ahventahan mä sitä onnistunut saamaan, että yksi semmonen pienehkö, mistä sitten kalakeiton valmistin siinä trangialla. Ja hyvä oli ja mukava reissu. Silläkin reissulla tuli vähän kipeäksi, oli aamulla köhäinen olo ja polkasin sitten jo 1 yön jälkeen kotiin. No sitten kävin myös Muuratsalossa pitkästä aikaa, eli kävin katsoa sen Paljaspään ja Kontinvuoren ja sitten Velakallion lammella kalassa. Ja Velakallion lammessahan oli kalaa. Sieltä ahvenia nousi. Ei nyt suurta saalista, mutta jotakin kuitenkin. Ja mukavia paikkoja se Kontinvuori. Sehän oli vallan hieno ja ylväs paikka. Kalliota on ja jyrkänteitä ja kaikkea. Siellä reissulla törmäsin semmoisen erikoisen siemeen kuin koralliorakkaaseen. Sitä en ole itse kyllä luonnossa koskaan aikaisemmin nähnyt. Ei liene harvinainen, mutta ei nyt ihan tavanomainenkaan. No sitten ollaan jo syksyssä, eli Veikan kanssa lähdettiin kalakeittoaineisten hakuun. Ja reissuhan meni hyvin, hauki tuli melkein heti, jonka pistin sitten kylmälaukkuun. No sitten Veikalla meni siimat sotkuun ja mä annoin oman virvelin Veikalle, että kokeilehan vetää uistinta. Ja sillä reissullahan Veikka sai sitten tähän mennessä isoimman haukensa. Noin 3 kiloinen hauki kävi siinä veneessä, mutta tämä isompi hauki laskettiin sitten vapaaksi. Siinä makkarat paistettiin nuotiopaikalla ja sitten souvettiin kotiin ja kalakeiton tein, eli nyt tein se ihan
perinteisellä tavalla, eli keitin liemen ruodoista ja päästä. Ja maukas keitto oli, kelpas kyllä kaikille. No sitten, vuoden viimeinen reissu oli Raudanjärvelle. Se on pahamainen paikka meikäläisen kirjoissa. Siitä harvemmin mitään on tullut kaloja. Ja tälläkin kertaa yksi kirjolohi tärppi oli, mutta sekään ei tullut ylös asti eikä tarttunut edes kiinni. Että sen näin siitä, kun se otti kiinni siitä ihan jalkojen juuressa, mutta ei tarttunut. Mutta mukava reissu. Siinä illalla rankoja oli sinne kannettu sinne laavulle, niin pilikoin ne ja nuotion tein ja paistelin leipää siinä. Ja laavuhan vähän vuoti, mutta kuivin nahoin nyt kuitenkin selvittiin siitä reissusta. Mukava reissu, ei ollut kylmä eikä mitään ongelmaa ollut sillä. Ja siinähän ne olikin sitten tämän vuoden retkeilyt. Oishan joutanut enemmän retkille, mutta tässä nyt on kaikennäköistä myllerrystä ollut elämässä ja töissäkin pitäisi käydä, että on ruokaa rahaa, niin sitä ei aina jouva, vaikka haluaisi lähteä. Mutta katsotaanpa ensi vuonna, josko niitä retkiä tulisi sitten enemmän. Eli täällä nyt Keski-Suomessa talvi tekee nyt vasta tuloonsa. Tässä oli viikonloppuna myrsky ja nyt siellä pauhaa taas myrää tuolla ulkona. Ja lunta on tullut kovasti. Niin nyt vaan toivotaan, että ei tulisi jään päälle, että kerkee jäät paksuuntua, niin pääsee pilikille. Ja mullahan on nyt tuo ahkiokin tuossa. Hommasin tuon fjällpulkkenin. Ahkio kärry on tuossa. Ei tarvii hiekalla vetää, jos tästä kotoa lähtee, niin voi kärryllä vetää tuonne jäälle asti. Niitä olisi tarkoitus tehdä alkutalvesta ainakin. Miksi ei lopputalvestakin. Päijänteen saariin. Siellä on yksi nimetön saari, missä oli kesällä tarkoitus yöpyä, mutta kun siinä oli joutsenen pesä, niin en siihen uskaltanut mennä häiritsemään, että saa pesiä rauhassa. Mutta nyt talvella voisi käydä vaikka yöpymässä ahkion kanssa siinä. Tietysti näissä lähimehtissä kanssa. Ja Tervossa saatan käydä mökillä viikonlopun pistäytymässä pilikillä. Ja jos siitäkin kuvaisi sitten video. Mutta semmonen oli tämä vuosi, eli 2025 on nyt taputeltu. Kiitos vaan kaikille katsojille tästä vuodesta. Koitetaan ensi vuonna tehdä vähintään yhtä paljon retkiä ja minä koitan myöskin kuvata ne retket ja julkaisen sitten kun jouva. Ei mitään, kiitos tästä vuodesta. Nähdäänpä ensi vuonna. Hyvää uutta vuotta.